Kaviokäst on tehty yhteistyössä Havenin kanssa. Haven toteuttaa ääni-, valo- ja videotekniikkaa. Kaviokäst on uusi hevosalan podcasti, jossa äänessä ovat hevosalan ammattilaiset ja harrastajat. Keskustelemme viikoittain hevosen hyvinvoinnista, kilpaurheilusta, yrittäjyydestä ja muista hevosmaailmaa puhuttelevista aiheista. Tervetuloa mukaan! Tervetuloa uuden Kaviokäst-jakson pariin. Mun nimi on Pauliina ja tässä jaksossa mulla on vieraana parakouluratsastaja Laura Kangasniemi. Keskustellaan vähän paraurheilusta ja kouluratsastuksesta ja siitä, mitä huipulle pääseminen oikeasti vaatii. Laura, lämpimästi tervetuloa Kaviokästiin. Kiitos paljon ja kiva olla täällä. Mitä hevoset ja ratsastus sulle merkitsee? Hevoset merkitsee kyllä tosi paljon. Ne on ollut tosi isona osana mun monenlaisissa eri elämänvaiheissa. Ehkä semmoisena niin kuin tukena ja tietyllä tapaa motivaattorina ja voimavarana. Että ehkä niiden semmoinen niin kuin aitous ja semmoinen oikeanlainen läsnäolo antaa semmoista niin kuin luottamusta ja turvaa ja tavallaan niiden niin kuin seurassa on mukava olla ja sitten ehkä antaa semmoista tietynlaista, ne käyttäytyy sillä tavalla, mitä mä haluaisin, että ihmiset ottaisi niistä mallia. Eli ne olisi niin kuin aitoja ja mahdollisimman läsnä ja on ennakkoluulottomia ihmisiä kohtaan. Eli ne vastaanottaa aina kaiken tasa-arvoisesti ja tasavertaisesti, että ihan sama niin kuin miten paljon sun elämä muuttuu, niin ne ei kohtele sua erillä tavalla. Ja se kohtelu muuttuu, jos sä kohtelet niitä erillä. Ihana. Joo, toi kyllä niin ehkä lyhyesti, kyllä, miten mä selittää, mutta niillä on tosi iso merkitys kyllä mun elämälle. Millainen hevostausta sulla on? Mä tiedän, että sä oot Haapavedeltä kotoisin ja oot harrastanut esteratsastusta. Oliko sulla omia hevosia vai harrastitko sä vuokrahevosilla vai millainen hevostausta sulla on? No mä aloitin ratsastuksen 2012 ja se itse asiassa alkoi ihan hauskasti, koska mä en tykännyt mitenkään hirveästi hevosista ja ratsastus ei ollut mitenkään mulle semmoinen niinku kiinnostava. Mutta sitten mun kaveri yllytti mut niinku tallille. Me oltiin 12-vuotiaata ja meidän kotipaikkakunnalla sinne Haapavedelle avattiin uusi ratsastuskoulu. Sitten saattoi, että mä lähtisin sinne mukaan ja sitten mä että no joo, voin mä lähteä. Sitten mä mä menen sen mukaan tämän yhden kerran ja sitten se oli vaan silleen, kun siellä tallilta sai ottaa hoitohevosen. Sitten se otti sen mun kaveri hoitohevosen ja se oli, että Laura, ota säkin, että voin käydä sitten yhdessä. Sitten mä olin vaan vähän en oikein hirveästi tykkää näistä hevosista, mutta sai ympäri puhuttua ja otin sieltä hoitohevosen ja kaiken lisäksi se hoitohevonen, minkä mä otin, oli mun mielestä kaikkein rumiin sieltä tallilta. Ei siinä montaa kertaa mennyt ja kävin sitten siellä niin kuin lähes päivittäin. Ja alkuun mä ajattelin, että mä kerran 2 käyn ja sitten mä voin niin kuin lopettaa, että tästä ei jää, mutta toisin kävi. Niin, kävikö sä siellä sitten tunneilla valmennuksessa vai valmennuksissa vai? No alkuun mä vaan niin kuin hoitelin niin kuin hevosia ja mulla ei ole ollut itse asiassa koskaan omaa hevosta, muuta kuin Prinssi on mun ensimmäinen niin kuin oma. Ja mä ratsastin ratsastuskoulun hevosilla, joka mä kävin niin kuin tunneilla ja sitten me hoitajat, kun tehtiin, en mä tiedä, että onko tämä tänä päivänä edes niin kuin mahdollista. Ja että teki niin kuin tallitöitä ja hoiti ja talutti ja kaikkea tämmöisiä, niin sitten pystyi ratsastamaan. Hirveästi teki niitä, että pääsi ratsastamaan enemmän. Ja sitten jossain kohtaa mä pääsin käymään tunneilla ja sitten semmoisia erilaisia vähän niin kuin valmennusryhmiä, mutta pelkästään niillä ratsastuskouluhevosilla ja pikkuhiljaa sitten siellä meidän tallilla oli yksityisiä hevosen omistajia, niin sitten aloin auttaa niitä ja ratsastaa niitä. Ja sitten ratsastin oikeasti kaikilla, millä vaan niin kuin pääsi ja pystyi. Että aina kun kysyt, että haluatko Laura ratsastaa, niin että juu. Ja sitten pikkuhiljaa alkoi niin kuin kilpailemaan. Ja millä tasolla sä kilpailit? Vaan niin kuin aluetaso oli niin kuin korkein. Että menin 2 metriä, ehkä saatoin mennä jotain 1,10 metriä jossain kohtaa, mutta se oli, ja sitten niin kuin korkein niin kuin taso, millä mä kilpailin amateur-sarjalla niin kuin tuolla Horsoussa. Jokaisen hevostytön unelma. Joo, ja kun mä tiesin siitä Horsousta, niin mä olin vaan silleen, että mä haluan joskus olla tuolla. Ja sitten seuraavana, eikö siitä 2 vuotta, niin sitten mä olin itse kilpailemassa. Millaiset muistot sulla on jäänyt Helsinki Horror Showsta? Koska mä voin vaan kuvitella, että se on jokaisen heppatytön unelma päästä kilpailemaan siellä, niin varmasti oli ihana kokemus. Joo, ihan niin kuin
mahtavaa, että siellä mä olin itse asiassa ratsastuskoulun ponilla kans kilpailemassa. Ja mä olin siis siellä ratsastuskoululla aika nopeasti töissä, että sitten sitäkin kautta pääsi ehkä enemmän niin ratsastaan ja kilpailemaan niillä hevosilla, mutta siellä kun pääsi kilpailemaan, ja mä olin jo aiempina vuosina muutaman kerran katsomassa vaan siellä, niin se oli kyllä, siis muistan edelleen, miltä tuntui ratsastaa siellä, olla vähän niin kuin kansainvälisessä ympäristössä kilpailemassa matalammalla tasolla, ja sitten se, että mä oon täällä samalla areenalla, missä nuo kaikki niin kuin huippuratsastajat on. Ja kyllä mä muistan siellä, kun mä niin kuin, kilpailin ja ne teki sen radan, niin siis se tunne on niin vahva ja oli vaan, että itse tämä on sitä, mitä mä haluan tehdä. Että mä haluan kilpailla niin kuin jatkossakin. Isoissa kisoissa, ison yleisön edessä. Joo, että mä haluan niin kuin isoihin kisoihin ja ulkomaille ja kansainväliselle tasolle. Että tuli vaan semmoinen, että niin kuin, vähän niin kuin vahvistus siihen, että tämä on se, mitä mä niin kuin haluan. Ja sitten me toisena päivänä sijoituttiin sitten 4, niin se oli sitten oikein semmoinen iso juttu. Joo, ja oli ihan pikkupaikka, kun ollaan tullut isolle kirkolle. Kyllä, nimenomaan. Se oli kyllä niin kuin ihan huikea juttu. Se oli 2016. Upea kokemus. Joo. Miten moni kuulija ei ehkä tunne sun koko tarinaa? Miten susta tuli pararatsastaja? Tietyllä tavalla liittyy tähän niin kuin horse showhun, että se oli niin kuin, onko se nyt lokakuun lopulla, milloin se yleensä on ollut. No sittenhän mä olin ihan niin kuin täynnä motivaatioita ja vaan ensi vuonna haluan päästä kansalliselle tasolle ja isompia luokkeja ja mä tarviin hevosen ja mietin, että miten mä saisin jonkun niin kuin ylläpitohevosen tai jonkun hevosen tällaisen ja pienesti sitä vähän ehti suunnitella ja sitten mietittiin vähän jopa aluevalmennuksia ja kaikkea tämmöistä, että vähän pääsisi enemmän niin kuin kilpailemaan ja sitten ihan perusarkea, siinä tein tallitöitä ja ratsastin hevosia ja kaikkea. Ja sitten 5 kuukautta tästä unelman toteutumisesta mä loukkaannuin vakavasti ratsastusonnettomuudessa ja esteratsastuksessa. Sitten, no siihen sitten kaatui niin sanotusti kaikki, että mä olin niin kuin, se oli hiihtoloman viimeinen sunnuntai 12.3. Ja mä olin siinä ratsastanut ehkä 2 hevosta aamulla ja tehnyt aamutalliin ja ihan tavallisesti alkanut niin kuin päivä. Mä menin ratsastaa yhden semmoisen poniin ja sitten sinne tuli niin kuin mua nuorempia ratsastajia samaan aikaan ratsastamaan ja mä menin niin kuin vähän katsomaan niiden perään, että no mä olin itsekin vasta 17, just täyttänyt 17 ja me sitten hypättiin esteitä ja mulla oli semmoinen niin kuin tunne, että mä en niin kuin haluaisi nyt hypätä, mutta sitten mä olin, no ei siinä mitään ja ylipäätään mä ajattelin, että mielellään ei hypätä ilman niin kuin täysikäistä valmentajaa. No sitten me hypättiin pieniä niin kuin helppoja esteitä ja semmoisia niin kuin ns-turvallisia ja kaikki meni tosi hyvin. Ja sitten mä mietin, että tuonko mä yhden tehtävän niin kuin uudestaan vai jätetäänkö niin kuin treenit siihen. Ja mä olin tosi tyytyväinen siihen poniin. Ja no sitten mä päätin vielä kerran, että mä tuun yhden kerran ja sitten lopetan. Ja sitten mulla en muista enää mitään. Kaatuiko se hevonen? Se tuli niin kuin polvilleen alas. Joo. Että sitten mä lensin siitä niin kuin pää edellä alas ja jäin makaamaan maahan. Mulla lähti saman tien taju. Ja nuoret, jotka oli siellä, niin ensimmäinen kysymys yhdeltä oli, että nukahtiko Laura? Koska mä olin kuitenkin aina siellä tallilla semmoinen, joka auttoi ja hoiti ja tiesi kaikesta tallin jutuista niin kuin lähes kaiken. Ja sitten mä jäinkin makaamaan sinne. Sitten ne tajus, että nyt niin kuin on sattunut jotain. Ja sitten ne soitti 112 ja onnettomuudessa tämä yksi näistä ratsastajista, se oli semmoinen nuori poika, niin niillä oli ollut koulussa just ensiapukurssi. Ne osasi toimii hyvin ja ambulanssi tuli tosi nopeasti, että pelastushelikopteri oli tulossa. Se ei pystynyt laskeutumaan niin kuin tallille, niin mä menin ensin ambulanssilla Haapoveden paloasemalle ja sieltä mä lensin niin kuin pelastushelikopterilla suoraan OSSin teho-osastolle. Mä olin saanut vaikean aivovamman ja mun oikea puolikehästä oli halvaantunut ja sitten mä olin viikon koomassa. Kuulostaa tosi hurjalta ja onko sulla mitään muistoja siitä, kun sä oot viettänyt viikko sairaalassa ja sitten
lääkärit tulee ja kaikki läheiset ja kertoo sulle, mitä on sattunut, niin mitä ajatuksia sulla on siitä niin kuin, tai muistoja siitä hetkestä? No, mulla ei hirveästi ole muistoja ylipäätään koko siitä vuodesta sen loukkaantumisen niin kuin jälkeen, että paljon muistaa, koska sisarukset on ottanut valokuvia ja kertonut, mitä on tapahtunut. Ja mä en oikein tiedä, mitä mä itse muistan vai mitä mä muistan sen takia, että mulle on niin kuin kerrottu. Että pieniä semmoisia joitain niin kuin ajatuksia. Yksi ajatus, mitä mä muistan, niin mä ihmettelen, että miksi kaikki on niin huolissaan. Että eihän tässä ole niin kuin mitään niin kuin tapahtunut. Ei varmaan niin kuin siis tajunnut, että on ylipäätään niin kuin sairaalassa. Ja silloin kun niin kuin heräs, niin en mä käyttänyt kuin silmiä auki ja sitten taas mukaan. Että se oli vaan semmoista, että ei pystynyt oikein tekemään mitään. Että hirveän hyvin osannut puhua ja sitten pikkuhiljaa puhua enemmän, niin sitten mä vaan toistin niin kuin samoja asioita. Että ja toki aivovauriot oli tosi vakavat. Kyllä. Kauan sulla kesti kuntoutua tuosta koko? No, kaikki ennusteet mulle oli tosi huonot, että mulle oli varattu niinku semmoinen jatkokuntoutuspaikka oivakodista. Ei pidetty todennäköisenä, että mä tuun selviämään niinku omatoimisesta arjesta tai saavuttaa kävelykykyä tai niinku, että mä tarvin niinku semmoisen hoivakodin, että missä mua kuntoutetaan ja missä mä pystyn sitten elämään. Mutta sitten mä pääsin niinku teho-osaston jälkeen aika nopeasti tehokuntoutukseen, mikä varmasti on ollut niinku isona niinku apuna koko prosessissa, että pääsi niin nopeasti niinku kuntoutukseen ja tavallaan niinku kuntoutumaan. Siellä harjoiteltiin ensi-istumista ja käsien liikuttamista ja syömistä ja toimintaterapiassa kävin ja fysioterapiassa ja puheterapiassa ja niin kuin kaikessa tämmöisissä, että tavallaan kuntoutettiin niin kaikilla tavoin sitä mun toimintakykyä. Ja sitten jossain kohtaa mä aloin, se mun kuntoutuminen fyysisesti alkoi etenee ihan tosi nopeasti. Mä olin sanonut, että, siis tästä en muista mitään, että mä haluan käyttää yhtä niin kuin apuvälinettä vaan yhden päivän ajan. Että mä en halua käyttää niitä niin kuin pidempään, eli mitä kaikkea tämmöisiä telineitä, että millä pysyy pystyssä ja muuta. No sit se oli mennyt about sen mun suunnitelman mukaan ja kaikki oli ihan siltä, että mitä ihmettä, että toi on ihan niin kuin käsittämätöntä, että ei kukaan uskonut, että mä kävelen. Ja sitten mä olin 2 kuukautta sairaalassa ja kun mä pääsin sieltä sairaalasta, niin mä pystyin kävelemään. Se oli vähän niin kuin semmoista hoipertelua, mutta niin kuin kykeni siihen ja pystyi kävelemään. Ja toki siinä oli tosi paljon semmoinen kieltäminen, että mulle ei ole sattunut mitään. Ja mä pystyn tekemään samoja juttuja, mitä aina ennenkin. Ja vähän semmoinen itselleen todistaminen, että pystyy palata siihen niin kuin entiseen ja entisen toimintakykyyn, mikä on tietyllä tapaa niin kuin normaalia. Ja toki on niin kuin nuori ja teini-ikäinen. Niin. Miten sun suhde hevosiin muuttui ton onnettomuuden myötä? Pelottiko hevosten kanssa oleminen sen jälkeen? Ei. Että ne oli ehkä semmoisena niinku yhtenä niinku voimavarana siinä koko kuntoutusprosessissa. Ja silloin kun mä oon puhunut ekaa kertaa kunnolla, niin mä oon kysynyt Muniskelta, että voisiko se tuoda mulle hevoset niinku äimärootiolle, että siellä on estekisat, että mun olisi pakko päästä niinku kilpailemaan, että mä en nyt pääse hirveän hyvin treenaamaan, mutta jos mä viikonloppuna pääsin kisoihin. Mutta kisat ei toteutunut, että aivan. Ja sit mä olin niinku, no sitä ennen mä olin ilmeisesti kysynyt, että pitääkö mun mennä huomenna aamutalliin, että kuka niinku nyt hoitaa hevoset. Että tietenkin oli semmoinen, tai mikä oli varmasti niinku helpottavaa myös mun niinku läheisille, että se tietää kyllä mitä mä oon tehnyt ennen sitä loukkaantumista, koska siihenkin piti niinku läheisten varautua, että kun mä puhun tai herään, niin mä voin olla ihan niin kuin ääripää. Että mä en välttämättä ole niin sanotusti samanlainen mitä ennen. Ja sitten kun mä pääsin käymään niin kuin kotona niin kuin sen 2 kuukauden aikana niin kuin loppuajasta, niin sitten mä menin aina ensin tallille ja sitten vasta niin kuin kotiin. En niin kuin pelännyt ikinä hevosia ja vähän niin kuin se antoi semmoista niin kuin turvaa tai niin kuin lohtuakin, että ne hevoset tuli ja tunnisti, että ne tuli niin kuin mun luokse ja tavallaan niin kuin kohtasi mut samalla tavalla,
vaikka mä olin tosi erilainen niin kuin fyysisestikin. Tavallaan niin kuin, ne ei niin kuin tuomitse koskaan, niin sitten se vaan vahvisti sitä aitoutta ja niin kuin vahvaa rehellistä läsnäoloa. Kyllä. Kuinka nopeasti sä sitten nousit hevosen selkään? No se oli tosi nopeasti. Niin. Mulla oli niinku, tietenkin mä kysyin joka kerta sairaalassa, kun lääkärit kävi, että saanko mä mennä hevosen selkään, milloin mä saan nostaa hevosen selkään. Ja mulle se sanottiin, että et saa ratsastaa enää, et pysty ratsastamaan enää, et pääse hevosen selkään. Ja ehkä siihen tuli sitten itsellä semmoinen niinku pieni haaste. Ja sitten tavallaan pistin kampoihin, jotta mä niinku haluan entistä enemmän vielä aikaisemmin nousta sit hevosen selkään. No sitten jossain kohtaa ne sanoi, että no ehkä ensi vuonna. No sitten no se on kyllä vähän liian niinku kauan. Sitten mä sain jossain kohtaa niinku tehtyä niinku sopimuksen, että syksyllä. Ja sitten loppupeleissä mä pääsin nousemaan 3 kuukautta sitten loukkaantumisesta. Ensimmäinen kerta oli tietenkin turvallisella hevosella ja mä vaan mietin, silloin kun mä menin eka kertaa tai pääsin eka kertaa hevosen selkään, mä mietin, että miten voin näin lyhyessä ajassa tulla näin niin kuin huono ratsastaja. Että mihin mun niin kuin taidot on kadonnut, koska sitä ei ymmärtänyt, että se mun fysiikka oli niin muuttunut, eikä niin kuin, se johtunut siitä, että susta on vaan tullut yhtäkkiä tosi huono. Aivan. Missä vaiheessa sulla tuli tavoitteena se, että sä haluaisit kilpailla paralympialaisissa? Kaikkien varmasti urheilijoiden haave on kilpailla olympialaisissa. Ja mullakin se oli jo heti silloin, kun mä tiesin, että ratsastuksessa voi kilpailla ja ratsastuksessa on arvokisoja ja ratsastuksessa on olympialaiset. Ja itse asiassa mun yksi tuttu, joka on ollut mun kanssa samalla tallilla ja me ollaan kilpailtu jonkun verran yhdessä, niin se sanoi, että ne muistaa joskus 2013, että mä sanon, että mä haluan kilpailla niin kuin olympialaisissa. Ja silloin se on ollut semmoinen niin kuin pienen tytön niin kuin kaukainen haave. Sitten 2016 oli Riossa olympialaiset ja mä niitä katsoin ja silloin mä vähän haaveilin niin kuin kenttäratsastuksessa. Mutta pääpaino oli mulla aina niin kuin esteratsastuksessa. Sitten mä oon kirjoittanut mun päiväkirjaa, mä oon aina kirjoittanut päiväkirjaa, että haluaisin olla olympialaisissa kilpailemassa tosi nuorena, että ehkä voisi olla mahdollista, jos mä oon tarpeeksi hyvä ja mä oon tehnyt tarpeeksi töitä ja mulla olisi tarpeeksi hyvä hevonen, niin mä voisin kilpailla 2024 olympialaisissa. Mutta sitten mä olin sinne laittanut, mutta mä en halua sitä niin kuin kertoa kellekään, että se on niin kuin kaukasta. Ja no sitten kun oli loukkaantunut ja tietenkin se vie tosi paljon aikaa niin kuin toipua niin kuin henkisesti, niin kuin elämä muuttuu niin kuin kaikilla osa-alueilla fyysisesti ja myös niin kuin kaikki opinnot ja koulutus on muuttunut niin kuin tosi paljon. Mä silti koko ajan halusin niin kuin kilpailla ja mähän yritin niin kuin esteet hypätä sen 2018 vuodesta vielä, mutta en pysynyt oikein kyydissä ja mä kyllä kilpailin niin kuin esteratsastuksessa 2018 ja varmaan ehkä jonkun verran jopa 2019, mutta oli se kyllä aika niin kuin silleen hurjaa ja vähän vaarallista. Sitten 2019 alkoi pikkuhiljaa tajumaan, että se on ollut tosi vakava se mun vamma. Sitten mä valmistuin itse asiassa ylioppilaaksi 2019 syksyllä ja siellä mun ylioppilasjuhlissa Marjukka Manninen kysyi multa, että onko mä miettinyt koskaan ratsastusta ja mä kuulin siitä ensimmäisiä kertoja pararatsastuksesta. Silloin mä en edes ollut kuullut ylipäätään paraurheilusta hirveästi. Että joo, mä tiesin, että esimerkiksi kuka on Leo-Pekka Tähti, mutta en mä koskaan jotenkin ajatellut paraurheilua. Ja sitten mä olen tutkia sitä ja vähän ottaa siitä selvää. Ja sitten tuntui oikealta, mutta tietenkin se on taas semmoinen hyväksymisprosessi, että sä hyväksyt, että tai hyväksymisprosessin eteenpäin vieminen, että mä hyväksyn sen, minkälainen mun kroppa on. Mä tiesin sen koko ajan, mutta sitä oli vaikea hyväksyä. No sitten mä otin siitä selvää ja sitten mä että
okei, että mä menen paraluokitukseen ja mä tiesin niin kuin sisimmissäni, että mä tuun saamaan niin kuin paraluokituksen. Totta kai se niin kuin pelotti, koska se oli uutta. Ja sitten mä ajattelin, että jos mä saan paraluokituksen, niin sitten mä haluan kilpailla Pariisin paralympialaisissa 24. Sitten mä tiesin, että se oli ihan kaukainen haave. Mulla ei ollut edes hevosta. Mulla ei ollut niin kuin mitään. Niin, mutta se oli vaan silleen, että mä soitin mun iskälle, että jos mä menen tonne, tai mä haluan sen tavoitteeksi, niin sitten iskä vaan, että joo, että menen nyt sinne luokitukseen eka. Kyllä, kyllä. Kerro vähän Prinssistä, sun kouluhevosesta. Miten Prinssi päätyi sun luokse? Millainen se etsintäprojekti oman kouluhevosen löytämiseen oli ja miten kaikki meni? Prinssi itse asiassa löytyi aika nopeasti. Mulla oli 2021 vuoden semmoinen leasinghevonen Fidel, Finnman-heppa. Ja sillä mä kilpailin mun ensimmäisen niin kuin paravuoden. Ja sitten se lähti siinä syksyllä 2021. Ja piti miettiä, että mitä sitten tehdään. Että tietenkin hevosen osto on tosi kallista. Ja mietittiin sitä, että onko taloudellisesti se mahdollista niin kuin hankkia niin kuin, hevosta. Ja toki mulla oli silloin ensimmäisenä vuonna jo niin kuin sponsoreita mukana mun niin kuin uralla, mutta hevosen hankkiminen on kallista ja sitä piti miettiä, että miten sen pystyy niin kuin toteuttaa. Sitten mä kävin Suomessa kokeilemaan niin kuin muutamaa hevosta ja sitten me saatiin niin kuin, tavallaan talouspuoli silleen, että voidaan ostaa niin kuin, tietyn hintainen hevonen ja sitten meidän maajoukkueen valmentaja laittoi mulle yhdestä hevosesta, eli Prinssistä, kuvia ja videoita, että voisiko tämä olla mahdollinen, että kävisit kokeilemaan tätä Ruotsissa. Ja sitten tuli vähän semmoinen, että joo, että tämä on se hevonen, mutta se vähän oli sillä, että no eipä innostuta liikaa. Sitten me lähdettiin sitten kokeilemaan sitä tuossa varmaan lokakuussa. Mä menin sinne silloin sen mun valmentajan kanssa, kun me päästiin sinne tallille. Niin mä näin, kun se Prinssi meni sinne maneesista. Mä olin, että joo, toi on kyllä hyvä. Ton mä haluan. Sitten mä katsoin, kun se ratsasti ensin sen niin siinä. Mä menin siis katsomaan ainoastaan sitä yhtä hevosta sinne, että mulla ei ollut mitään niin kuin, muita hevosia tai että mä niin kuin, katsoisin niin kuin, useampaa. Ja kun mä pääsin sinne selkään ja mä kävelin pitkillä ohilla, sitten mun valmentaja, niin sitten mä sanoin mun valmentajalle vaan, että joo, tämän mä haluan. Sitten se oli vaan silleen, voisitko ratsastaa vaikka ensin. No sitten mä ratsastin sen ja seuraavana päivänä mä ratsastin sen uudestaan ja sitten mä olin vaan silleen, että tämän mä haluan, jos mä haluan jotain, että jos niin kuin tästä ei saada kauppoja, niin sitten mä en halua niin kuin hevosta ollenkaan ja sitten mä keksin jotain niin kuin muuta. Sä mainitsikin tuossa, että kouluhevoset on aika kalliita. Osaatko sä yhtään sanoa, että millaisista summista me puhutaan? Että puhutaanko me silleen 20-50 tonnia vai voiko ton tason kilpahevoset maksaa yli 50 tonnia tai jopa yli 100 tonnia? Siis varmasti voi maksaa ihan järkyttäviä summia, mutta sitten se tietenkin niinku riippuu aina, että mistä ostat ja minkälaisen hevosen ostat ja minkä ikäisen. Tietenkin tänä päivänä hevosten hinnat on niinku noussut. Tiedän, että ne voi olla niinku satoja tuhansia, mutta sitten taas mun ystävä on kilpailu SM-tasolle asti alle 10 tonnia niinku hevosella, että se skaala on niin valtava. Tietenkin riippuu siitä paljon, että miten sulla itsellä taitoa tai minkälainen tausta sulla on niin kuin auttamassa. Että tietenkin saat halvemmalla hevosen, jos sitä ei ole niin pitkälle koulutettu. Ja sitten siihen pitää itse vaan nähdä niin kuin enemmän vaivaa. Ei ole kyllä kaukaa sanottu, että jotkut GP-kouluhevoset voi maksaa yli 100 tonnia. Ihan varmasti. Monia. Niin, varmasti niin kuin jotkut hevoset maksaa niin kuin miljooniakin. Että Prinssi ei ole ihan niin kallista. Kerro lisää prinssihevosesta. Mikä ikäinen se on? Minkä kokoinen se on? Mikä on parasta Prinssissä? No, Prinssi on 10-vuotias. Sillä oli tuossa toukokuun viimeinen päivä synttärit. Ja siis se on tosi iso ja musta. Se on 185. Se on tosi sympaattinen. Se on aika ujo hevonen. Hän tarvitsee aina vähän aikaa tutustua uusiin niin kuin ihmisiin. Ja esimerkiksi meidän fysioterapeutti
Ja moni muu, joka on niinku sitä hieroja tai joku kiropraktikko TMS on niinku, ja kyllä se niinku epäilee ihan hirveästi niinku ensimmäistä kertaa. Se on silleen, että mitä sä teet, että saako toi koskee mua, että pystyykö sun luottamaan. Se on vähän semmoinen jännittynyt. Sitten kun se on 3 kertaa niinku tavannut sen ja käsitellyt, niin sitten se alkaa, niinku, sit se on tosi rento ja se tykkää hirveästi huomiosta. Ja se on vähän semmoinen reppano, semmoinen mammanpoika. Ei se pärjäisi yksin. Niin. Mutta se on myös aika reaktiivinen niinku hevonen ja tosi herkkä, mikä on niinku tosi kiva. Että mun on niinku helppo ratsastaa sillä, koska se on niin herkkä. Mutta sitten taas se herkkyys on myös välillä vähän haaste, että kun se on niin herkkä. Niin, mutta se on niinku ihana. Se rakastaa kaikkia huomioita ja sitten sen lempiherkut on hakkaraispastilit. Ihana. Joo, että jos sitä jännittää, niin hän ei pysty edes syömään sokeria tai mitään niinku omenaa tai mitään namuja. Niin sitten se on niinku hakkaraispastilu on aina, minkä se pystyy syömään. Ihana. Te treenaatte ja asutte vissiin ulkomailla. Joo. Missä päin Eurooppaa? Saksassa McLean Racesportsissa. Joo, ja niinku prinssi on siellä. Kuka teit valmentaa siellä? Carolina McLean. Okay. Joo, se on niinku meidän päävalmentaja. Me huhtikuussa 2024 muutettiin sinne ja mä oon kyllä niin onnellinen, että me mentiin sinne ja että ollaan opittu niin paljon. Miltä teidän treeniviikko näyttää? Varsinkin kun kilpaillaan noin kovalla tasolla, niin varmasti pitää treenata aika kovaa ja monta kertaa viikossa. Niin haluatko kertoa vähän, että miltä teidän semmoinen perustreeniviikko on? Joo, meidän treeniviikko näyttää aika niin kuin se on joka viikko about samanlainen. Eli maanantai, tiistai treenataan niin kuin, valmentajan kanssa ja keskiviikko. Sitten torstai on yleensä vähän kevyempi päivä. Sitten perjantai, lauantai ja sitten sunnuntai on täysin vapaa päivä. Ja mä oon joka kerta valmentajan silmän alla. Ja tietenkin kuunnellaan aina sitä hevosta. Että semmoinen niinku 2-3 kovempaa treeniä ja sitten 2 vähän kevyempää. Harrastatko sä jotain muuta ratsastuksen ohella vai riittääkö sulla aika mihinkään muuhun? No silloin kun mä lähdin tähän tavoittelemaan tätä mun tavoitetta, niin sitten mä halusin antaa, niinku, että mä sitten annan niinku kaikkeni. Ja mulla on PT, joka tekee mulle fysiikkaohjelmaa. Ja sitten mä haluan olla mahdollisimman hyvässä kunnossa ja tuntee oman, ehkä se on tärkeää, että mä tunnen oman kroppani, että mä pystyn mahdollisimman hyvin ratsastaa ja tavallaan käyttää mun kroppaa sen hevosen kanssa. Ja mä uskon, että se on myös sille hevosellekin kiva, että se ratsastaja on tietoinen omasta niin kuin, kehosta. Ja tällä hetkellä fysiikkaharjoittelu sisältää 3 voimatreeniä salilla ja sitten 1 intervallin ja sitten pitkän aerobisen, eli joku pyöräily tai lenkki. Tällä hetkellä en pysty juoksemaan, niin ainoastaan pyöräilen, mutta kilpaurheilutasolla niin varmasti vaatii. Palataan hetkeksi vielä viime kesän Pariisin 2024 paralympialaisiin. Millaista oli kilpailla niin kovalla tasolla ja mitä se vaatii, että ton tason kilpailuihin pääsee? Joo, no Pariisin paralympialaisista voisi kyllä puhua vaikka kuinka kauan, että olisi kyllä yksi iso unelma, mikä toteutui ja se tuntui kyllä hurjalta, että mä oikeasti tavoitin sen niin kuin tavoitteen tai haaveen, koska silloin 2020, kun mä sain paraluokituksen ja mä lähdin tätä haavetavoitetta unelmaa kohti, niin mulla ei siis ollut oikeasti niin kuin mitään, ei ollut rahaa eikä hevosta eikä mitään. Ja se oli oikeasti tosi niin kuin utopistinen niin kuin tavoite, mutta sitten kun se niin kuin tavoitteen saavutti ja oli siellä Pariisissa, niin tuntui ihan hurjalta silleen, että oikeasti mä tein sen kaikkea mun niin kuin yhteistyökumppaneille ja sponsoreiden niin kuin avulla, että tämä on niin kuin ihan hurjaa ja mahtavaa. Ja sitten se varmaan teki siitä myös niin kuin paljon merkityksellisempää, että oli niin iso joukko niin kuin taustalla, että pääsi jakaa sitä niin kuin kokemusta. Millainen fiilis sulla oli ennen radalle menoa? Siis mähän olin ihan semmoisessa paralympiakuplassa, tai kisakyläkuplassa, vai miksi sitä niin kuin sanotaan.
Mutta se oli niinku, siis mä en ikinä ollut niin onnellinen kuin sen niinku, mitä 1,5 viikko siellä kun ollaan, pari viikkoa. Ja siis hevonen tuntui tosi hyvältä niinku verkkapäivänä ja Prinssi oli kyllä Prinssi eli kyllä niin unelmaansa siellä niinku kisakylässä, koska hän on musta ja iso ja ihmiset kun ne näki sen, niin ne halusi ottaa sitten valokuvia, kun se on se on semmoinen niinku julistehevonen ihan oikeasti. Niin sitten se aina ihmisiä tuli vastaan, niin sitten se oli aina pysähtynyt ja katsonut silleen, että ottakaa vaikkuvia minusta. Että sitten mun hevosenhoitajana oli Pia Reitti, joka myös ollut Tokion paralympialaisissa. Niin se sanoi, että ensi kerralla Laura sitten vähän rumempi hevonen, että hän ei jaksa, kun noi iltalenkit kestää niin kauan. Mutta siis ei jännittänyt ihan hirveästi sinne radalle mennessä, että siinä ei oikein ehtinyt jännittää, että Prinssi vähän pelästyi sinne radalle mennessä. Se oli, kun siinä oli tosi ison äänet siinä kujalla ja se vähän pelästyi siinä. Niin siinä oikeastaan mä vaan keskityin siihen, että yritän parhaani mukaan saada sen hevosen mun kanssa olemaan ja sille hevoselle mahdollisimman turvallisen olon. Ja mehän ei suorituksellisesti, me tehtiin meidän huonoimmat tulokset kisoissa, mutta sitten taas kun siellä ratsasti, niin olihan se ihan jos ei satumaassa, että se oli ihan uskomatonta. Onhan se kokemus aivan mieltä. Joo, ja sit sä oot silleen Versaillesin puistossa silleen ratsastamassa sun hevosella, että kyllä se on ihan uskomaton. Se on ainutlaatuinen kokemus. Joo, että kyllähän sen tietenkin siinä on monia eri ajatuksia ja hevonen oli tosi jännittynyt ja sitten toisena päivänä se oli aika ylivirittynyt, että se oli vähän kuumana kävi. Ja sitten tuli tosi paljon virheitä, mutta sitten taas tuommoista kokemusta meillä ei ole koskaan ollut. Ja sitten taas oppi siitä hevosesta, että kyllähän se on, kyllä siinä on monenlaisia ajatuksia, mutta kokonaisuudessa mä oon kyllä iloinen hevosesta ja kaikesta, mitä siellä pääsi kokemaan ja näkemään, että olisi niin hienoa. Muutaman vuoden päästä starttaa Los Angelesin 2028 paralympialaiset. Mitkä fiilikset sulla on niitä kilpailuja kohtaan ja millaisia tavoitteita teillä on? Joo, se on seuraava tämmöinen päätavoite, että nythän on erilainen matka ja suunnitelma Los Angelesin paralympialaisiin, mitä esimerkiksi Pariisin paralympialaisiin. Nyt mulla on hevonen. Mulla on tosi hyvä valmennustilanne, mä oon tosi hyvällä tallilla ja niin se on se meidän päätavoite ja nyt me valmistaudutaan nämä vuodet sitä kohti, mutta me mennään kuitenkin 1 vuosi kerrallaan. Tänään tosiaan kilpaillaan EM-kilpailussa, no Ermelossa ja meiltä ajaa sinne reilu tunnin, että se on tosi oikeasti lähellä. Ja sitten ensi vuonna meidän päätavoitteena on MM-kilpailut ja ensi vuonna myös alkaa ranking Los Angelesin paralympialaisiin. Eli viime paralympialaisissa ranking oli vuoden, mutta nyt tällä paralympiaadilla ranking on 2 vuotta, mikä on tosi paljon parempi, koska sulla on enemmän aikaa ja pystyy pidemmän aikaa valmistautumaan ja miettiä, että mitkä kisat on hyvä tehdä ja mitkä kisat kannattaa jättää välistä. Ja sitten niitä kilpailuja ei tule niin paljon yhdelle vuodelle, koska 2023, kun oli ranking-vuosi, niin mullahan murtui tammikuussa ensin nilkka. Mä olin 3 kuukautta pois hevosen selästä, koska mulla oli murtuneella nilkalla. Sitten mulla lyheni vaan entisestään mun ranking-kilpailut tai ranking-aika. Ja sitten mulla oli itse asiassa, mä sain tosi hienon kokemuksen 2023. Mä sain Siiri Kyrön, mun silloisen valmentajan, se valmensi mun Suomessa, niin sen toisin kilpahevosen Veikan toiseksi kisahevoseksi keräämään näitä ranking-pisteitä loppuvuodella 2023. Ja sitten Veikka oli mun varahevosena myös 24.
niin kuin Pariisiin asti. Kuulostaa tosi inspiroivalta ja Joo. toivotan teille kaikkea tsemppiä niihin. Kiitos paljon. Jos sä saisit tähän loppuun vielä antaa viikon vinkin meidän kuuntelijoille, niin mikä se voisi olla? Ehkä semmoinen, että uskoo omiin haaveisiin ja omiin unelmiin ja tavoitteisiin, mutta silloin, kun niitä lähtee tekemään, niin täytyy ainakin omalta kohdalta kohdata niitä haasteita ja vaikeuksia. Ja vaikka se tuntuu tosi kliseiseltä ja vaikealta, niin haasteet aina kasvattaa ja opettaa ja ne antaa ne parhaimmat opit siihen ja vie sua eteenpäin kohti parempaa niin kuin elämää ja tavoitteita ja pääsee lähemmäs niitä. Laura, haluatko vielä kertoa, että mistä sut löytää sosiaalisessa mediassa ja mistä ihmiset voi seuraa sun matkaa? Joo, mut löytää Instagramissa, siellä olen kaikista aktiivisin, Kangasniemi. Ja sit löytää Kangasniemi Laura Facebookista ja linkkarista. Kiitos, Laura. Kiitos paljon. Seuraa Kaviokästiä Spotifyssa ja Instagramissa sekä muista ottaa Kaviokästin oma YouTube-kanava tilaukseen.